tietävät sen. Leikki on puuha myös yhteinen. Puuha Pete, kaiken korjaa. Puuha Pete, tietenkin. Mikä täällä tuoksuu? Kukkaset. Lähden Nossen ja Kaivurin kanssa laittamaan kukkaistutuksia keskusaukiolle. Mikä se kukkaitsu? Kukkaistutus, Nosse. Se antaa kaupungille kauniin ilmeen. Osa kukista tulee koreessa valopylväisiin ja osa laitetaan kukkapenkkiin. Kukkapenkkiin. Pitääkö niiden päästä istumaan? Tosi hauskaa, Pusku. Pete, voitko sinä korjata Puskun kanssa pikkelsin aidan? Lampaat karkailevat. Selvä, Anni. No Pusku, ota sinä aidanseipäät ja verkko, niin mennään. Onnistuuko? Tietenkin! Juu, luulisin. Päivää, rouva Kirsikka. Mikä siihen tulee? Laitan tähän koulun näytelmästä kertovan julisteen. Esitämme 3 muskettisoturia. Ai, mikä muskettisoturi on? He olivat pelottomia sankareita, jotka suojelivat kansaa pahalta. Oi, kuinka komeita he olivatkaan hienoissa puvuissaan huutain ylvästi kaikki yhden ja yksi kaikkien puolesta ja... Kaikki yhden ja yksi kaikkien puolesta. Mutta mikä tuo keppi on? Se on uljas miekka. En garde. Jokaisella muskettisoturilla on miekkansa. Minun täytyykin mennä. Hei hei, Putte. Terve, Pete. Huomenta, isäntä. Juuri sopivasti. Tämä on valmis. Kiitos, Pete. Eiköhän se pidättele lampaita. No Vilpas, ajappas ne takaisin pellolle. Terve sitten. Terve. Jos olen muskettisoturi, tarvitsen hienon hatun. Enää puuttuu vain sulka. Putte muskettisoturi, Putte rohkea, kaikki yhden ja yksi kaikkien puolesta. Hattu jo onkin, joten mitäs vielä tarvitaan? Tiedän, uljas miekkaa. Kylläpä keskusaukiosta tulee upea, Anni. No niin, varmasti tuleekin. Pidän erityisesti tästä ruusupensaasta. Ruusu on näet rouvani lempikukkanen. No sitten minä voin luvata, että se saa erityiskohtelun. Kiitos, Anni. Tulen vielä katsomaan, kuinka täällä sujuu. Miekka! En garde! Putte muskettisoturi iskee! Wow! Monta ihanaa miekkaa! Häipykää senkin karvapallot! Häipykää! Putella on tehtävä! Nyt olen aito muskettisoturi! En nyt ehdi seurustella, Maris. Minulla on tärkeämpää muskettisoturi tekemistä. Pisto! Siitä saat senkin ilkeä roska. Ahaa, ja siitä. Arvasin, että uljas miekka on kätevä. Mitä nyt, Vilpas? Mikä hätänä? Voi ei! Aita on taas nurin ja lampaat tipo tiessään. Paras soittaa Petelle. Pete, vähän huonoja uutisia. Yksi aidanseiväs on poissa. Poissa? Ei voi olla. Tiedän, mutta kun on, ja aita retkottaa maassa. Voi ei. Olen tulossa. Halo, Anni. Pikkelsin isäntä tässä. Voitko auttaa? No toki, mutta millä lailla? Lampaat karkasivat. Autatko lauman kokoamisessa? Voi sentään. Totta kai autan. Kiitos, Anni. Nosse, Kaivuri, mennään etsimään Pikkelsin isännän kadonneita lampaita.
tosi outoa. En tajua, minne se seiväs joutui. No, minähän voin etsiä sitä. Pikkelsi? Ai, terve Anni. Eikö jälkeäkään? Voi sentään. No, kiitos kun yritit. Hei hei. Eikö lampaita näy? Ei. No tulehan Tatu, mennään mekin etsimään. Onnea! Pusku, mennään me varikolle. Hei Anni, minä tulin katsomaan. Anni? Oi kamala sentään. Mikä sotku? Hus! No, lampas nyt järkeviä. Anna se tänne. Riittää senkin tuhmat lampaat. Apua! Mikäs tuo on? Putte, pysäytä lampaat. Älä anna niiden syödä ihania ruusujani. Pelko pois! Putte muskettisoturi on täällä! Kaikki yhden ja yksi kaikkien puolesta! Oi ei. Ouch! Au! Moi Anni, katso! Mikä sotku? Kaivuri, Nosse, pian! Saadetaan nuo lampaat! En saa tätä kiinni. Tules tänne. Onpas se oikukas. Tules nyt. Tulkaa. Hus. Mitä te ryntäilette? Lampaiden kuuluu pysyä laumassa. Mene pois, perhe. Et kai sinä pure. Minua pelottaa. Oi missä minun silmälaseni ovat? En näe mitään ilman niitä. Selvä. Valmista tuli. Että mitä? Sehän on Pikkelsin lampaita. Kisu, tänne! Seis! Kuunnelkaa! Seis! Tämä selviää, jos me kaikki toimimme yhdessä. Vilpas, Kisu, saisitte lampaat ajetuiksi yhteen, jos te vain tekisitte yhteistyötä. Mikäs sinulla siinä on? Uljas muskettisoturin miekkani. Tuo ei ole miekka, vaan Pikkelsin aidanseiväs. On vai? Tiedät, ettet saisi ottaa toisten tavaroita. Niin, isäntä. Anteeksi, isäntä. Voi ei. Katso nyt ihania ruusujakin kaikki pilalla. Ei hätää, herra Pultti. Minulla on ajatus. Jos laitan miekan, jos laitan tämän seipään multaan ja sidon pensaan kiinni, se lähtee kyllä varmasti juurtumaan. Noin. Hienoa, Pete. Eikös tämä ole julisteeni? On. Mutta minä vain lainasin sitä. Minä tahdoin muskettisoturiksi. No Putte, tulehan mukaani. Minulla on sinulle erikoistehtävä. Hyvä. Ja nyt siivotaan tämä sotku. Valmiina? Kaikki yhden ja yksi kaikkien puolesta. Ei, vähän vinossa. Ylös vasemmalle. Ei, alemmas. Ei. Käsiä särkee.